voittajalle 25 tonnia. Ei mikä on niin leija, ei mikä on niin siisti. Sä oot vastustamaton. Mä haluun saattaa. Kuule taas, kun se kutsuu. Moro, se on Aara täällä taas ja tänään ollaan Bergenissä Norjassa, koska huomenna on kartsakisat keskellä talvea. Mä oon sairaan innoissaan. Valitettavasti mä oon hyppinyt paljon kartsoja kesän jälkeen, että jännittää vähän miten lähtee, onko tatsia hukas. Mut nyt pääsee toivottavasti vähän treenaamaan tänään vielä ennen huomista. Siellä on karsinat nyt käynnissä, 2 paikkaa vielä kisaa vapaana. Meikäläinen onneksi pääsi kisaa suoraan, ei silleen mitään hätää. Tosi kiva olla taas pitkästä aikaa Norjassa. Lähdetään katsoa mikä meininki. Let's go. Muistakaa ihmiset tilata se kanava, 100 000 täyteen vielä joku päivä ja siihen tarvitaan joka ikisen teistä apua, joten nyt tilatkaa kanava, josta on vielä tilannut. Mä näen kyllä, että moni katsojista ei vieläkään tilannut, joten nyt on korkea aika. Ja tykkää videosta, jos tykkää tämmöisistä kartsa-vlogivideoista, tai tehdään sitten niitä jatkossakin lisää, niin paina tykkäystä. Tehkää niin! Toinen kerta tänä vuonna Norjassa. Bergenissä ei ole kyllä ennen käyty. Onko teistä kukaan käynyt ennen Bergenissä? Onko kukaan käynyt Bergenissä, jos olet kommentoi. Tää on aika siistin näköinen paikka, vaikka ei ole vielä nähnyt kunnon kuin pimeätä, mutta varmaan huomenna päästä näkee paremmin noita maisemia. Älä kerrostu, tää ei oo mikään MM-kisa. Mikä tää kisa nyt sit on? Tää on Bergen Dirts 4. kerta kun tää järjestää. Mun piti viime vuonna tulla, mutta olin armeijassa. Tää on talven ainoa oikeastaan tämmönen Dirts kisa. Niin siksi tää on aika siisti juttu ja tää on niinku uimahallis. Onneksi täällä on vähän kylmä. Joo, kommonen kysy multa, että ai ulkona vai? Eli miten sä siis pääsit tähän? Laitoin hakemukseen ja mut valittiin 18 joukkoon. Kiitos siitä, jos ymmärrätte suomea, niin kiitos järjestäjille Kimille ja Arnille. Mä en vielä tiedä taaskaan miten mä hyppään, mutta... Kommentoikaa, mitä Aro hyppää? Niin, jos haluatte vaikuttaa. Swammehall. Mennään kahtaalla. Pakko sanoa, kun ei hetken enkkuun taas puhuneen ja menee tänne kassalle silleen hello, I'm going to death diving. Ja ralli enkku iskee kyllä taas pahasti, mutta... reaction video. You did yeah, I was sick, but I didn't understand a word. Yeah. The only word I understand was permanent. But it was sick still. Aika kova. Nyt on siis karsinta vikasta kahdesta paikasta menossa ja oli aika hyvä klassikki. Nyt kun katsoo vähän näitä karsintoja, niin tuolla on niin sairas meininki ja noistakin vaan 2 pääsee kisaan, niin pakko saa mennä treenaan. Niin... Antu is crazy! Kiva kun toi Herman, se on 11-vuotias. Mä menin ton tempun tosta, oli silleen, Arttu, mä tein ton 10 just. Ei tää reilu! Tästä tulee niin coolin näköinen. Tulee mieleen Talent Suomi, se semifinaali, kun oli pimeätä, kun hypättiin TB siihen. Mutta täytyy sanoa, että se vaikuttaa vähän siihen hyppäämiseen, kun on pimeätä, niin ei oikeesti näe niin hyvin tää veden pintaa. Niin sen takia pitää käydä nyt testaa kyllä pimeällä, että miltä se tuntuu hyppää. Illan isäntä. Hyppäämään papparainen. Apua täällä saa pitkä maa. No niin. What? Show something! Show something! Oh shit! Yeah. Hey, that's not... Oh, that's not... GM, huomenna jakkaraa. Huomenta, se olisi kisapäivä, mutta ottakaa aamupala eka. Oi, kyllä maistuu. Nyt on niin hyvä aamupala, että kyllä luulisin, että pitäisi hyppiäkin lähteä ihan hyvin. Pakko sanoa, nyt kun vihdoin näkee tämän Bergenin niin kuin valosalla, niin täällä on vuoria joka paikassa. Ja siitä mä kyllä tykkään, kun Suomessa ei vaan oo vuoria, niin se on niin kuin iso ero varmaan Norjassa Suomessa. Kyllä tekisi mieleen mennä tuonne vuoren päälle ja huutaa Santa Paulahan täysin. Mutta aika hauska, kun mä tein just ton reagointivideon, käy katsoa sen, että on vielä käynyt katsoa. Mutta siinä on aika monta tyyppiä siinä videolla, ketä nyt on täällä. Niin se on hauska, kun just oli katsonut niitä videoita ja reagoinut, ja sit yhtäkkiä näkeekin ne täällä. Herman Dötsit ja Siemenit ja Kristofferit ja muut. Niin. Joo, käykää katsoa se reagointivideo. Tästä näin Suomeen, ennen kaikkea Tampere. Tampereella ei ole 10, niin ottakaa mallia, rakentakaa uusi uimahalli. Täällä on 10, täällä on 4-3 ponnu, 3-1 ponnu, liukumäki, tommoset vesijutut. Ja trampoliineja, vaijereita, kaikkea. Treeniolosuhteet on aika niinku mintissä. Et vitsi, kyllä mä sanoin, että mä täällä asuisin, niin kyllä mä oisin aika kova. Lähdetään vedään. Liukua on varjo. Meillä mennä ihan kontrolli. Kyllä vielä vanhalla miehellä taipuu tuplapätkä. Tässä on hyvä lämmön päällä, niin tekee mieleen mennä hyppi. Mun tavoite on tässä kisassa tehdä vortex flippi. Eli ensin 360, sit niinku voltti ja siitä kartsa. Mä oon tehnyt sen kerran 10 Turun. Sitä nyt ei se 2 kertaa epäonnistuneet. Niin, vähän jännittää. No niin, ja Nella backeri. Oi, helppoa. Nää norjalaiset junnut oikeesti, antakaa jotain armoa. Emil veti justiin ponnulta ponnulle ja siitä tonne veteen. Mä en ikinä ennen tehnyt tätä. Tää on eka kerta, se on pakko tehdä. Lähdetään vetää perässä. Muista tilaa ja tykkää. Pelottaa oikeesti. Aika hauska. Mutta on vaan vähän paha, kun tässä treenaa niinku kisoihin, missä ei tollasii tehdä. Fami. Hyvinhän se menee.
Okei, nyt jengi menee oikeesti tyhmäksi. No aiko tää kympis sellaista, ne hyppää, dönää toisistaan niinku backcarry. Is it like yum or... Oh, okay, good. That's good. Like that. Like. It's a free throw. You can do whatever you want to. Yeah. Voittajalle 25 tonnia. Kyllä kelpais. Ollaan Bergenin huipulla ja on kyllä kauniit maisemat. Kyllä mulla on ihan hyvä fiilis oikeesti kisasta. Joo, näin äsken se treeni. Meni aika hyvin hypyt. Lähdään katsoa vähän maisemia. Siellä on goat. Ulkomailla aina pitää kerran mäkkärissä käydä. Mikäs muukaan? Tää on tää kato urheilijan ruokavalio. Ennen kisoin vähän mäkkärissä. Jännittää ihan sikana. Tähän asti ei se jännittänyt vielä niin paljon kuin yleensä, mutta nyt on alkanut jännittää, joten toivottakaa mulle onnea. Tykätkää, niin menee ehkä hyvin toivottavasti. Mut mulla on ihan hyvä fiilis, koska treenit meni ihan hyvin. Paikat kestää jotenkin. Kroppaa liikaa ja ei muuta kuin hallilla. Täällä ollaan. Onneksi Siimen antoi mulle Monster Ultra. Niin ole terveistä, tähän niin on lemppari juoma. Thanks Siimen. I get some energy. 3, 2, 1. Send it. 5, 4, 3, 2, 1. Ja Siimenillä on uudet hiukset. Kommentoikaa mitä tykkäätte Siimenin uusista hiuksista. Yep. I say comment what people like your hair. Hair. No hair. No hair, yeah. Comment, no hair. Yeah. It's good to see you, baby. Ymmärsitkö säännöistä? No jotenkin. Tällä filo. Ah, okei, okei. Nimmoni on Marius. That's good. Minä rakastan sinua. Oh, that's better. Näkemiin. Näkemiin. Nyt ihmiset, muistakaa tilata kanava tässä kohtaa ja laittaa peukut ylös, niin se tuo mulle onnea. Kisa. Are you second in first round? Yeah. Number oh, eight. Shit. Oh. Just a prank. Nyt alkaa pelottaa, eli 3-4 hyppyy, 15 minuuttia aikaa. 2,5 tonnia voittajalle. Kyllä kelpais. Vaan 6 pääsee jatkoon. Et meitä hyppää kuitenkin 20 ja vaan 6. Me ollaan 10 lohkoa. 20 lohkoa. Molemmista pääsee 3 jatkoa. Entä finaali? Jos pääsee finaali asti, niin se on 8 hyppyä. Eli aika monta. Tää alkaa olla mut aika leijan näköinen tää mesto. Tästä tulee ihan leffa. Sä oot my love and homie. Sori et lehiä jätin sut lonely. Mun piti mennä OT, OT. Totta kai edustaa Suomea. Shout out Teeku, kiitos paidan laidasta. Let's go! Let's go! Ai mikä oli siisti, sä oot vastustamaton. Aha, muu saatta, kuulen taas kun sä kutsuu asiat huomaakon. Kun vastuu tapakon, kun se muuta. No hands! Duplagaiden, let's go! Että liukastuin. Sanotaan näin, että tupla guider, kirottu hyppy. Kaksi kertaa mä oon seilannut sen kisoista, niin mutta muut meni hyvin. Semifinaali, 6 parasta 20 on vaan jatkossa. Joten nyt tulee olemaan hullu tasa, eli nauttikaa hypyistä. Pakko myöntää, että jos mä olisin ollut toislohkossa, ois ollut ehkä paremmat chanssit. Se on ehkä vähän helpompi, mutta turha selitellä. Mä liukastuin ja kaikkea, mutta kuitenkin meni ihan hyvin. Erittäin iloinen mä oon siitä, että Johnny pääsi jatkoon, kun se on jenkeistä. Kaikki muut on norjalaisia. Niin Johnny kanssa puhuttiin äsken, että se on niinku Norja vastaan kaikki me muut. Hoida homma kotiin. 2,5 tonnia, mä haluun sen sulle. Welcome to the semifinals. Parhaatkin välillä epäonnistuu. Ne on varsinkin tässä lajissa, kun aina koitetaan uutta ja muuta. En ole ikinä nähnyt Emilin tollasta ennen. Pakko myöntää, että kun on ulkomailla ja jengi tulee ottaa kuvia, niin siinä on joku eri juttu, että sä oot ulkomailla ja jengi tietää, kuka sä oot ja haluaa ottaa sen kuvan. Kyllä se tuntuu leijalta, pakko myöntää.
Kim ja Truls finaalista, taas tulee sairaasta. Ja tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta, koska aika hullu sendeamista. Timille onnea voitosta, ansaittu 2,5 tonnia ja kiva palkinto. Se oli siitä, vaan yksi siisteimpi tapahtuu, niin se on ikinä ollut. Yksi! Kaksi! Don't say that, eh? Joo, vihdoin sä editoit tämän videon valmiin. Kiitos paljon kun katsoit tämän videon ja muista tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Mulla oli tavoitteena, että vuoden loppuun mä saisin 100 000 tilaa täyteen, mutta se ei ole ehkä ihan realistinen enää tässä kohtaa, mutta otetaan vähän pienempi tavoite. Koitetaan saada 85 000 tilaa tämän vuoden loppuun mennessä täyteen. Tämä on mun mielestä ihan mahdollinen, että nyt tilaa se kanava, jos et ole tilannut. Ja jos tämä video oli hyvä, niin jaa vaikka frendeille, niin se auttaa mua todella paljon ja arvostan tosi paljon. Kyllä kannattaa tilata kanava, koska joulukuu alkaa huomenna ja se tarkoittaa sitä, että kartsa kalenteri tulee koko joulukuun ajan YouTube Shortin puolelle joka päivä. Tulee yksi kartsa mun elämän ajalta ja kerron samalla jonkun pikku tarinan siitä sen kartsan takaa. Seuraa IG-sarttulaitinen addasnapis Ara Terno. Sinne tulee kontenttia joka päivä. Ja kommentoi, mitä videoita haluaisit nyt jatkossa. Mä yritän olla aktiivinen. Tää on toka video jo viikon sisältö. Ara is back. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro.